No niin. Ollaan aloittamassa viikonlopun kalastuksia. Tää viikonloppu olisi tarkoitus onkin ihan pelkästään isompia kuhia ja siinä sivussa sitten vähän haukia mitä vastaan tulee. Ja tänään mennään semmoille pirkanmaalaiselle vähän isommalle järvelle kattoo mitä sieltä löytyy. Ja nyt laitetaan vene kiinni ja käydään matkalla hakemaan vähän lisää polttoainetta ja sitten katsotaan seuraava kerran laskurampilla. Tervetuloa seuraan päivään. Joo, kello on semmonen vähän vaille 10 todennäköisesti ja nyt lähdetään tästä pikkuhiljaa sitten rampilta puksutteleen tonne kohti selkää ja lähdetään sieltä sitten luotailemaan. Mulla on veikkaus, että kuhat on aika lailla niinku välivedessä ja jotkut voi olla pohjassa. Syvän päältä niitä katteleen alkuunsa ja sitten tehdään muutoksia päivän aikana jos tarvii, mutta toivottavasti ei tarvis ja nyt laitetaan auto vielä parkkiin ja sen jälkeen lähdetään sitten kattelemaan mitä päivä tuo tullessaan. Saavuttiin ekalle oletetulle kalapaikalle ja tästä itse asiassa löytyi heti tuolta pohjan tuntuvasta 7 metristä. Toivottavasti olisi kuha. Katsotaan, lähdetään sille heittää. Mä jätin sen tonne 17 metrin päähän, niin se ei vielä häirinnyt veneestä. Mutta kuitenkin tarpeeksi lähellä, että päästään tarkasti heittämään sille. Ja ei ihan eka heitto vielä osunut, meni vähän vasurista ohitte. Tosiaan nyt olisi 2 päivää tarkoitus onkia pelkkiä isompia kuhia. Katsotaan mitä saadaan aikaa. Olisi hienoa aloittaa tää reissu tästä ekalla kuhalla ekasta paikasta. Tää on tämmönen syvän veden vieressä, niin tämmönen nousee ei monttu, vaan tämmönen pieni kukkula nousee syvästä vedestä. Sieltä kuha tälläs heti kiinni. En tiedä yhtään minkä kokoinen on. Tommonen ihan nätti. Jotain 60 sentin luokkaa oleva kuha. Nyt on aika nätti aloittaa. Mitataan se ja päästetään sitten takaisin. Tää on 60 senttiä. Tosi nätti kuha. Sitten on hyvä aloittaa. Nyt vapautetaan vielä. Hieno 60 senttinen kuha. Löytyy tästä syvän päältä, tässä on vähän enemmän vettä, mutta kuha on tuommoisessa kalvossa 2 metrissä. Näyttäisi olevan perspen mukaan ainakin vähän parempi kuha kyseessä. Katsotaan miten se reagoi. Vähän lähtee seuraan, mutta ei niinku iske kiinni, että joko on ihan vääriä ottipelejä tai sitten jossain muussa on vika. No niin, nyt löytyy kuha tuosta vähän syvemmältä, se on tuo muikkuparvea todennäköisesti syömässä, niin on tuo 7 metrissä, niin siihen mä tykkään käyttää vähän tuonne syvempään niin vertsua. Ja sitten mulla on tämmönen Daiwan ProRex AGS-sarjan Target Sniper 40-80 grammaa, tosi hyvä vertsuvapa. Mä oon itse käyttänyt tätä tän kauden ja en kyllä vaihtaisi mihinkään, että yksi parhaista vertsukepeistä mitä mä oon päässyt käyttämään.
Nyt katsotaan, kiinnostuuko tää kuha meidän tarjoiluista vai täytyykö kokeilla jotain muuta. Tykkään yleensä itse sammuttaa ton moottorin, niin sitten tavallaan varsinkin kuha, kun on välillä tosi aralla päällä, niin sitten ei mikään häiritte. Pitäisi häiritä oikeastaan tuota kuhaa. Tosi säikyllä päällä näköjään nämä vähän isommat kuhat, että taas tarjottiin tuommoista varmaan yli 70 sentin luokan kuhaa, mutta sekin meni vaan karkuun, kun jiki tuli näkökenttään. Se hetken katsoi sitä, mutta sen jälkeen lähti ampas karkuun. Jatketaan etsintöjä ja katsotaan, löytyisikö syövää kalaa tästä jostain. Tommonen laitetaan sinne vähän isompi jiki, niin katsotaan jos se ton haluaisi imasta sitten. Ja siinä on yli 80 senttinen kuha kyseessä nyt ja lähdetään sitä sitten heittää. Tuolla näkyy live-ruudulla ja sitä lähdetään sitten heittää. Ei, sekin hylkäs tän meidän toisen jikin ja nyt mennään sitten eteenpäin. Katsotaan löytyisikö tosta seuraava. Tämmönen aurinkoinen keli ei ihan paras ole tähän kuhankalastukseen, mutta koitetaan silti saada mahdollisimman hyvin ongittua niitä ja toivotaan, että ne avaisi suunsa jossain kohtaa. Löytyi hauki tosta välläristä ja nyt koitetaan se tosta heittää kyytiin. Ei mikään jättihauki, mutta semmonen ihan nätti syyshauki. Katsotaan haluuko se tarttua meidän vieheeseen vai ei. Sieltä löi kiinni. Semmoinen ihan nätti metriluokkaa oleva hauki. Tommonen ihan nätti makke. Metriluokkaa oleva. Mitataan se nopeasti ja sitten päästetään takaisin. Tommonen nätti 106 sentin hauki. Laihassa kunnossa, mutta muuten ihan nätti. Päästetään se vielä jatkaa matkaa. Tuosta löytyi taas tommoista 7 metrin penkasta. Nyt tommonen yksi ihan nätti kuha. Katsotaan ottaisiko nämä vähän pienemmät, että nousi pystyyn pohjassa jo, mutta ei vaan halua lyödä kiinni. Vaihdetaan vähän viehettä taas. Laitetaan tämmönen KP Peitsin XO Minnovi 062 värissä tämmönen lilasävyinen. Tää on toiminut itellä ainakin tosi hyvin isoille kuhille, että ihan ylivoimaisesti tällä eniten saanut tärppejä ja kuhia ylös saakka. Kokeillaan söisikö ne tämmöseen. Noin, sieltä ei taida olla kyllä hirveän suuri, mutta kuha kuitenkin. Tommonen reilu 40 kuha. Päästetään se takaisin jatkaa matkaa.
45-senttinen kuha, että tosi näppärä ruokakuha olisi, mutta päästetään se jatkaa matkaa ja me jatketaan kalastusta, katsotaan jos saataisiin siitä vähän vielä isompia. Noin. Hyvä. Sitten jatketaan hommaa. No niin, aloitellaan uutta päivää ja otetaan tosta vielä kuvaa ja laiturilla kyytiin ja sen jälkeen lähdetään katselemaan mitenkä kuha on tänään purulla. Toivottavasti olisi paljon parempi päivä kuin eilen, että eilen meni vähän plörinäksi. Ei saatu oikein mitään isompia kuhia lyömään. Löydettiin aika paljon niitä kyllä, mutta jokunen nätti hauki kuitenkin. Ja lähdetään tänään sitten parantamaan siitä, mihin eilen jäätiin. Tervetuloa katsomaan. Sieltä saatiin ensimmäinen kala. En tiedä onko tää pikkuhauki vai kuha. Se ainakin löi kiinni. Tää on jotain 50 sentin luokkaa, ihan nätti kuha. Tommoseen ruskeakeltaiseen. Nyt laitettiin vähän ärsympää väriä sinne, niin löi kiinni. Mitataan se ja päästetään pois. No niin, siitä nätti 52-senttinen kuha ja sit päästetään se vielä vapauteen. Sinne lähti. Stora gädda. På svenska. Ja. Jag har en stora gädda. På svenska it was vittu se on kuha. Saattaa tää sittenkin olla hauki. Vaikea. Tosi kauan sai, en tiedä mikä tosi kauan sai niinku jikiä pitää siinä naamaneella ja sit se vasta vähän nousi pystyyn ja sit se imas sen pikkusen. Mutta siellä meillä on joku vähän vajaa metriluokkaa oleva hauki todennäköisesti haavissa nyt. No niin, nätti tommonen tasan metrihauki. Tosi paksussa kunnossa ja nyt vielä vapautetaan se, niin pääsee jatkaa matkaa. Sinne lähti. Sieltä löytyy tommonen hyvä, tosi nätti appiparvi ja nyt heitetään sitä hetken aikaa ja katsotaan mitä siellä saadaan. Laitetaan tonne haaviin ahvenet odottaa ja koitetaan saada vähän lisää. Ja seassa on paljon pientä, mutta siellä oli myös isompiakin.
nättiä ahvenen kalastusta. Koko on vähän pientä kyllä, mutta määrässä saadaan ainakin hyvin ahventa. Katsotaan, jos siellä olisi vähän isompiakin jossain. Syksyllä voi juuri törmätä tämmöisiin isompiin ahvenlauttoihin, kun se ahven parveutuu näiden pikkukalojen perässä. Niin tässäkin on tosi paljon ahventa ja pikkukalaa. Tässä olisi hauska popperilla kalastaa, kun saisi tuosta pinnasta niitä iskeä. Harmi kun ei ole ahvenvehkeitä mukana, niin heitellään tällä kuhavavalla nyt ahvenia, mutta hyvin ne onnistuu. Onnistuu tälläkin. Tulee kyllä pieni. Ihan baby ahven. Tosuttiin kyllä ihan niinku ahvenen kultasuoneen. Ihan ympäri venettä käy koko ajan tuossa pinnassa hakeen pikkukalaa. Tommonen nippu siitä tuli ahvenia, että ihan nätti kasa ja ne lähtee siitä sitten eräks meille ja nyt verestetään ja tapetaan ne ja sitten jatketaan vielä vähän kalastusta ja pikkuhiljaa tätä ramppia kohti ja nostaa venettä ja niin poispäin.